Hyvää tiistai-iltapäivää sinne linjoille. Tässä olisi nyt vähän tunnin verran asiaa IABn ja Dagmarin koulutuksen osalta, missä asiakaspolun vaiheessa vaikuttajat ovat. Ja meillä on täällä asiantuntijoita paikalla Susanna Öster ja Heta Vuorinen. Moikka! Moikka, moi! Moi. Ja mä luulen, että meillä valuu porukkaa tässä vielä muutaman minuutin ajan linjoille. Mä käyn tässä IABn osalta vaan muutaman tämmöisen dian alkuun, kunnes päästetään sitten asiantuntijat vauhtiin ja päästään ihan aiheeseenkin kiinni. Ihan vaan ensimmäisenä tämmöinen kerron, että mikä IAB on. Me ollaan siis tämmöinen non-profit-organisaatio Suomessa. Itse olen ollut IABlla, olen siis Mira Vaurula, voisin esittää itseni myös tässä samassa. Niin 4 vuotta on ollut IABlla itse duunissa, täytti viime vuonna IAB Suomessa jo 25 vuotta. Tänä vuonna tulee siis jo 26. Tehdään erilaisia asioita, muun muassa koulutuksia, ja Dagmarkin meidän jäsenenä mukana. Ja meillä on työryhmiä, jotka tuottaa markkinatietoa ja erilaisia asioita helpottaakseen digitaalisen mainonnan ja markkinoinnin osa-alueita Suomessa. Meillä on paljon tapahtumia. Huomenna muun muassa on Masterior GDPR-tapahtuma, webinaarimuotoinen tietosuoja-asia on luvassa. Vähän AI-actia muun muassa kanssa käydään siellä läpi. Tällaisia asioita muun muassa meillä on tänä vuonna painopisteinä vastuullinen digimainonta, data ja kohdentaminen siellä etenkin sitten semmoisia aiheita, kuten kolmannen osapuolen evästeiden poistuminen ja mitä se vaikuttaa markkinointiin. Ja sitten myös totta kai tuloksellisuus ja mittaaminen, että kun markkinointia tehdään, niin kyllä siellä yleensä tuloksia halutaan saada myös aikaiseksi. Ja tällaisia asioita IAB pähkinänkuoressaan tekee. Jos et vielä tilaa IABn uutiskirjettä, niin se on ehkä paras tapa pysyä kartalla, että mitä kaikkea IAB tekee. Mä laitoin tuonne chattiin linkin, mistä sen voi sitten itselleen tilata halutessaan. Ja sitten vielä tästä koulutuksesta, niin tämä on tosiaan webinaarimuotoinen koulutus. No toi ei ole nyt ihan oikea paikka laittaa meitä tekstien päälle. Ei tarvitse huolia siellä niin kuin näkymisestä ja kuulumisesta, olette kaikki osallistujat siis näkymättömiä, mutta mieluusti kuullaan teistä tuolla chatin puolella, eli chatti on auki koko tämän koulutuksen ajan, ja meillä kouluttajatkin mieluusti ottavat kysymyksiä aiheeseen liittyen, ja käydään niitä sitten tuossa loppupuolella läpi. Jos tulee teknisiä ongelmia, niin aina voi kokeilla päivittää sivua uudelleen, jos joku asia ei tunnu toimivan. Jos tulee jotain isompia ongelmia, niin voi laittaa toimisto@iab.fi sähköpostia, niin koitetaan jeesata. Ja tallenne- ja palautekysely tulee sitten teille osallistujille jälkikäteen sähköpostiin, niin mieluusti kuullaan sitten risuja ja ruusuja sen osalta. Mutta näin ikään, ja hei, sanotaan vielä tähän ensin, ennen kuin päästetään teidät vauhtiin, niin tästä on tulossa toinen koulutus vielä sitten Dagmarin kanssa, ja siinä aiheena on Gen Z:n tavoittaminen vaikuttajien avulla. Jos ette ole sitä huomannut, niin toinen koulutuksen linkki on sitten tuossa chatissa, ja se on sitten 5.3. Mutta olkaa hyvä, voitte Heta ja Susanna aloittaa NS-asiaosuuden, niin voitte siitä aloittaa jakamaan presentaatiota. Kiitos Mira, ja tosi kiva päästä juttelemaan nytten pinnalla olevasta aiheesta, että missä vaiheessa asiakaspolkua vaikuttajat on relevantteja ja miten niitä voisi monipuolisesti hyödyntää osana tätä asiakaspolkuajattelua. Jes, hyvä. Mä päästän teidät ja siirryn tänne taka-alalle ja aktivoimaan vähän ihmisiä kysymään kysymyksiä. Kiva. Joo, ja tosiaan mekin kannustetaan laittamaan kiperiä ja kaikkia mieleenpainuvia ja tulevia kysymyksiä vaan pitkin koulutusta, niin tosi mielellään vastataan, että yritetään jättää tuonne loppuun semmoinen ainakin 7 minuuttia. Katsotaan nyt, kuinka me innostutaan tästä meidän intohimo-aiheesta paasaamaan. Yes. Eli no, mä oon Susanna Öster, Suski, ollut 5 vuotta Dakulla ja mä toimin konseptisuunnittelijana ja vaikuttajastrategina. Yes, ja mä oon Heta Vuorinen, mä oon Dagmarilla ollut 4 vuotta,
Toimin tällä hetkellä sisältö- ja vaikuttajamarkkinoinnin suunnittelijana, ja mulla on taustaa myöskin tuolta digipuolelta ja PR:stä, eli aika laajasti kaikenlaista. Yes. Meillä on aika tiukka setti, vaikka agenda näyttääkin näin ohuelta, mutta se on painava agenda. Mutta aluksi vähän ajateltiin niin kun hahmottaa sitä toimintaympäristöä, missä me eletään, mistä vaikuttajamarkkinointi on lähtenyt, mitä se on nykypäivänä, mitä vaatimuksia silloin, miten sitä mitataan. No ehkä ne tulee vasta myöhemmin, että miten sitä mitataan, mutta vähän niin kuin sitä, että on niin kun loputtomat mahdollisuudet. Ja sitten kun meillä on loputtomat mahdollisuudet, niin miten me sitten lähdetään niin kun tekemään oikeita toimenpiteitä osana tällaista aika useita ihmisiä ja brändejä kiinnostavaa asiaa, että se ei ole vaan niinku kivaa puuhastelua, vaan että se on oikeasti niinku liiketoiminnallisesti kannattavaa tekemistä, niin se on yksi aihe, ja sitten katsotaan ihan esimerkkein asiakaspolulla, että miten vaikuttajamarkkinointi toimii. Käydään ihan aluksi, niinku, että kuka on vaikuttaja? No, sitten oikeastaan, painaks me tuosta? Me ollaan tosiaan Hetankaan vierekkäin täällä, niin sen takia on tässä tälleen. Eli vaikuttaa on tosiaan ihan tahansa, kuka tahansa, jolla on vaikutusvaltaa siihen sun tavoittelemaan kohderyhmää. Et on se sitten niin kun huomioarvollinen niin kun aspekti osana sun sisältöjä, tai sitten on se sitten vaikka meemitili, joka puhuttelee, tai niin kun, jonka tavoite on kiinnostuttaa vaikka uudesta livekeikasta, että se voi olla ihan kuka tahansa, jolla on jonkinnäköistä vaikutusvaltaa, vaikka keksitty hahmo, niin se on hyvä pitää mielessä, että ollaan tosi kauaksi tultu jo siitä niin kuin perinteisestä niin kuin somevaikuttaja niin kuin kontekstista. Sitten mennään seuraavaan. Eli miten vaikuttajia hyödynnetään? Niin mä oon nimennyt, tämä on aikaisemmistakin yhteyksistä mahdollisesti teille tuttu, mutta vaikuttajamarkkinoinnin kaupalliseksi evoluutioksi tällaisen nelivaiheisen, vai montakohan vaihetta siinä oli, mutta roadmapin. Eli kaikki alkoi vähän niin kuin tällaisesta, että meillä oli yksi tuttu, ehkä joku urheilija tai joku tämmöinen koko kansan ihannoima idoli, jota me niin kuin etäisesti, kaukaa, saavuttamattomasti niin kuin ihailtiin, ja sitten hänet tuotiin keulakuvana brändin sisältöihin, ja ne loi meille sitä brändisuhdetta sitten. No, sitten seuraava steppi siitä meidän mielestä oli se, kun sitten someympäristö alkoi, tai ylipäätään tuli koko someympäristö, ja sitten se siellä käytävä vuorovaikutus sitten vaikuttajan ja sitten yleisön välillä muodosti semmoisen parasosiaalisen suhteen, ja sitten tämä taas toi niinku yleisölle mahdollisuuden hakeutua yhä niin kuin tarkempiin kiinnostuksen kohteisiin vaikuttajien sisältöjen pariin. Ja sitten tuli tosi sitoutuneet, eksklusiiviset niin kuin seuraajaporukat tiettyjen vaikuttajien ympärille. Ja vaikuttaja pystyi itse tuottamaan sellaista sisältöä, kuin mitä hän itse koki itselleen tärkeäksi. Joten silloin se resonoi myös sille seuraajakunnassa. Niin tähän brändi halusi päästä tähän uniikkiin yhtälön mukaan. Sitten seuraava vaihe. Oikeastaan, missä me nyt ollaan muutamia vuosia eletty, niin vaikuttajan kanavat alkoi täyttyä sit tästä ihanasta niin kuin brändien oivalluksista, että tämähän olisi mahtava yhteys meidänkin brändille olla mukana vaikuttajan niin kuin hienoissa uniikeissa sisällöissä. Ja sitten se tietyllä tavalla alkaa saturoitumaan, että siellä on jo niin paljon sitä vaikuttajan tuottamaa kaupallissisältöä, että sitten ehkä jossain vaiheessa ollaan, ja nyt nämä kyseiset vaikuttajat eivät välttämättä liity näihin esimerkkeihin sinänsä mitenkään, mutta ne vaan niin kuin havainnollistaa sitä. Mutta että tietyllä tavalla niin kuin aletaan jo vaatia sitä rauhaa, sitä autenttista sisältöä. Poistuiko mä täältä? Onko sä vielä siellä? Kaikki ok. Näkyykö mua vielä? Kyllä. Ah joo, joo, mulla vaan tuli epit. No niin, hyvä. Joku pop-up-ikkuna. Noin. Eli kuluttajat alkaa vaatimaan niin kuin sitä epäkaupallista viestiä sisältöä. Ne ei halua olla koko ajan mainoshälyn keskellä. Eli sitten ollaan muuttumassa tämän niin kuin kriittisen suhtautumisen ansiosta siihen, että pahimmillaan tai parhaimmillaan siirretään tätä autenttista vaikuttajasisältöä jopa maksumuurien taakse.
sitten vielä vikavaihe on se, tai mitä nyt taas näkee oikeastaan, että mistä lähdettiin. Että nyt brändit on palannut siihen, että otetaankin sitten se niin kuin, yleisöä kiinnostava vaikuttaja sinne meidän omiin sisältöihin ja johdetaan brändistä käsin, että miten me tehdään sitä vaikuttajamarkkinointia. Esimerkiksi ihan nerokas yhteistyö oli Käärien DNA-joulu, jossa me ei oltu millään tavalla tekemisissä, mutta totta kai oltaisiin haluttu olla aivan mahtava esimerkki siitä. Mutta niin siellä oltiin tosi niin kuin kaikissa kohtaamispisteissä hyödynnetty sitten yleisölle relevantti ja kiinnostava vaikuttaja, joka sopii brändille kuin nenäpäähän tai poleroarteille. No sitten, milloin vaikuttajamarkkinointi kannattaa? Niin meidän mielestä se lähtee kaikissa, niin kuin brändin näkökulmasta se lähtee siitä, että miksi me kerrotaan tästä. No meillä on joku tuote tai palvelu, mitä me halutaan kertoa, että tämä asia on meille tärkeä. No miten me kerrotaan, niin me halutaan avata sen tuotteen tai palvelun objektiivisia hyötyjä sitten sille kohderyhmälle. Ja sitten missä me kerrotaan tästä, niin meidän omissa kanavissa ja me osana meidän mediavalikkoa. Sitten kun vaikuttaja tulee tähän niin kuin yhtälön mukaan, niin sitten se vaatimus on myös sille, jos me halutaan tehdä hyvää vaikuttajamarkkinointia, että se asia on myös vaikuttajalle tärkeä. Että se on niin kuin relevantti ja niin kuin, niin kuin kunnolla mietitty lähtökohta tehdä sitä yhteistyötä, että se välittyy myös sinne yleisölle. Ja mitä me kerrotaan tästä, niin se tuote tai palvelu, niin annetaan siitä subjektiivinen niin kuin kokemus sen vaikuttajan suulla, eli mitä se vaikuttaa oikeasti itse siitä mieltä, vähän niin kuin Koryn edustajana. Ja sitten missä me kerrotaan, niin integroidaan sitä viestiä, sitä brändin viestiä myös sinne vaikuttajan kanaviin, sekä sinne hänen omiin kanaviin, mutta myös sitten mahdollisuuksien mukaan sinne asiakkaan tai sinne brändin kanaviin. Ja tästä me tänään puhutaan enemmän, että mitä ne mahdollisuudet on. Mutta sitten kaikista tärkein meidän mielestä ja toivottavasti teidänkin mielestä on se, että se pitää olla kohderyhmälle kiinnostavaa sisältöä, jotta me läpäistään se seula siitä kasvavasta kritiikistä, sitä kaikkea sisältöhälyä ja markkinointihälyä kohtaan. Niin se asia pitää olla kohderyhmälle tärkeä ja meidän pitää tuoda se meidän asia esiin silleen kunnioittavasti, että se korostaa sen tuotteen tai palvelun mahdollistavia ominaisuuksia osana sitä kohderyhmän kontekstia. Ja kerrotaan siitä sellaisessa paikassa, missä kohderyhmästä sisältöä haluaa kuluttaa. Se on hänelle luontaisaa ja hän jaksaa kiinnostua siitä, se kunnioittaa hänen sitä kun huomiotaan. No kun näistä lähtökohdista me sitten lähdetään suunnittelemaan vaikuttajamarkkinointia, niin sitten kannattaa miettiä seuraavaksi se, että mikä se meidän vaikuttajamarkkinoinnin tavoite on, että mitä me sillä halutaan saada aikaiseksi. Silloin me saadaan se jo liitettyä johonkin isompaan kokonaisuuteen ja mietittyä, että mitä me ihan oikeasti tavoitellaan tällä. Ja samalla me saadaan hahmotettua se asiakaspolun vaihe, mihin me halutaan sitä vaikuttajamarkkinointia käyttää. Niitä saattaa olla useampikin. Ja parhaimmillaanhan se yhteistyö onkin sellainen, että se hyvä vaikuttaja pystyy olla niin kuin jopa yksi vaikuttaja monessa eri asiakaspolun vaiheessa relevanttia kohtaamispisteessä. Ja samalla se auttaa meitä hahmottamaan ne mittarit, joilla me mitataan sitä onnistumista. Eli kun meillä on eri asiakaspolun vaiheita, niin meillä on myös eri mittarit, koska kaikilla vaiheilla on eri tavoitteet. Niin vaikuttajamarkkinointi on tyypillisesti sitä on mitattu tyypillisesti niin, että paljon se on niin kuin tavoittanut hänen omaa yleisöä vaikka, tai paljon ihmistä on sitoutunut sisältöihin, mutta että silloin kun me tehdään niin kuin laajemmin ja muuhun tekemiseen integroidusti vaikuttajamarkkinointiin, niin sitä kannattaa mitata sitten niillä ihan muilla, niillä samoilla mittareilla, mitä tahansa niin kuin muitakin toimenpiteitä mitataan, niin osana sitä kokonaisuutta. Ja sitten tämä auttaa meitä myös hahmottamaan, niin kuin kun me mietitään, mikä se tavoite on, että kenen vaikuttajan kanssa tämä tavoite on mahdollista saavuttaa. Eli että minkälaisia esimerkiksi vaatimuksia tämä tavoite asettaa sille vaikuttajalle, pitääkö se olla tosi tunnettu, pitääkö se olla taas just nimenomaan jostain fokus niin kuin kiinnostuksen kohteesta niin kuin relevantisti puhuva, vai pitääkö se olla vaikka vastuullinen henkilöbrändiltään, onko siinä henkilöbrändissä jotain sellaisia mielikuvia, mitä me halutaan myös omaksua brändinä tai ilmaista brändinä. Sitten onko hänen sisällöntuotannollisiin taitoihin jotain vaatimuksia, koska jos me tehdään vaikka
urheilijoiden kanssa, niin heidän ydinosaaminen on se huippu-urheilu, eikä välttämättä sitten sisällön tuotanto. Mutta silti hän saattaa olla meille todella relevantti yhteistyökumppani niin kuin vaikuttajan näkökulmasta ja vaikuttavuuden niin kuin vaikuttamisen niin kuin väline, ei väline, se oli pahasti sanottu, mutta keino, henkilö, niin yhteistyökumppani. Niin, just, että mitä se meiltä brändinä vaatii, että meillä onkin sitten vaikka semmoinen hahmo, joka ei osaakaan itse vaikka tuottaa paljon sisältöä tai niitä toivottuja sisältöjä. Ja, tai sitten, että halutaanko me enemmänkin käyttää vaikuttaa sitten vaikka sisällöntuotannollisena kumppanina. Tai että onko meillä vaateita vaikka sille yleisön suuruudelle, koska silloin kun puhutaan tietyistä asiakaspolun vaiheista, niin silloin pitää olla tunnettu kasvo, jotta me sitten niin kun erottaudutaan sillä sieltä ja rakennetaan sitä brändiä oikeaan haluttuun suuntaan. Ja sitten kolmosena oikeastaan se, että miten niin kun tämä strategisesti mietitty kokonaisuus kasvaa täyteen potentiaaliinsa, että se johdonmukaisesti syvenee koko ajan, kohtaa sen halutun kohderyhmän relevanteissa kohtamispisteissä ja on tuloksellista ja mitattavaa. Sitten me tuotiin vähän tällaisia apukysymyksiä ja näkökulmia tekemisen tueksi. Me ei nyt tiedä tietysti, että miltä kaikilta taustoilta ihmisiä siellä linjoilla on, mutta me puhutaan nyt ehkä niin kuin silleen brändin näkökulmasta. Niin me kannustetaan kaikkia suhtautumaan vaikuttajiin myös sisällöllisenä tehokeinona. Eli se tuo erottuvuutta, se mahdollistaa tunnetason puhuttelun ja aitouden. Se on aina enemmänkin semmoinen linkki niin kuin siinä, tai silta niin kuin sen brändin ja kohderyhmän välissä sillä aitoudella. Sillä on sellaisia konteksteja sillä vaikuttajalla, mihin me brändinä saatetaan haluta, jos on vaikka johonkin tiettyyn elämäntapaan tai tiettyyn osaamiseen tai aihepiiriin liittyviä. Eli se kontekstuaalisuus on merkittävä etu. Ja sitten siinä henkilöbrändissä saattaa vaikuttajalla olla sellaisia attribuutteja, jotka me brändinä halutaan omaksua tai joita me halutaan ilmentää, niin kuin mä äsken jo tuossa mainitsinkin. Eli se vaikuttajan oma yleisö on toki tosi tärkeä ja vähän niin kuin se, mitä mä siinä kakkoskohdassa siinä kaupallisessa evoluutiossa äsken sanoin, niin se on tosi tärkeä se sitoutunut yleisö, mutta et ei olla vaan sen varassa, että vähintään yhtä tärkeä on myös niin kuin se tunnistettava ja persoonallinen tyyli ja niin kuin se avartaa niitä brändin mahdollisuuksia sitten ja toimintaympäristöä ja just vaikka sisällöntuotannollisia kyvykkyyksiä parhaimmillaan. Eli sitä voi jossain määrin, jos se on niin kuin meidän vaikka brändin tarpeena, niin käyttää ihan vähän niin kuin tämmöisenä ulkoistettuna AD:nä, joka sitten muodostaa ihan omanlaisen niin kuin maailman brändille niissä sen omissa sisällöissä. Sitten haluttiin vastata vielä niin kuin se, että ne mahdollisuudet vaikuttajamarkkinointiin on loputtomat. Ja se kannattaa just lähteä siitä miettimään, että kenelle sä haluat puhua, mitä haluat sanoa, mitä muita toimenpiteitä on tulossa. Ja voisiko se vaikuttajan mukanaolo useammassa kohtaamispisteessä luoda semmoisen punaisen langan vaikka kokonaiselle kampanjalle, ellei sitten vaikka vastuullisuusviestintä striimille tai sitten vuositekemiselle jonkun tietyn aihepiirin osalta esimerkiksi. Niin kuin hyvänä esimerkkinä toi DNA-joulukampanja Käärien kanssa, jossa kaikissa kohtaamispisteissä niin kohderyhmä kohtasi Käärien. Laitellaan vielä. Eli sen sijaan, että vaikuttajat otettaisiin mukaan vaan semmoisena kanavana siinä mediasuunnittelun ihan loppuvaiheessa, niin kannattaa miettiä, että miten sitä kumppania voisi hyödyntää ihan läpi kaiken tekemisen. Ja että miten me saadaan syvennettyä sitä yhteistyötä vielä enemmän. Yes. Sitten me päästään tänne itse asiakaspolulle ja katsomaan, miten nyt nämä niin kuin aiemmin mainitut asiat sitten löytyy täältä. Kasattiin tähän ihan tämmöinen konkreettinen asiakaspolku. Malli, johon sitten ollaan vähän nostettu noita esimerkkejä erilaisista sisällöistä, mitä se voisi tarkoittaa eri asiakaspolun vaiheissa. Ja näihin lähdetään nyt seuraavaksi sitten paneutumaan vähän tarkemmin jokaiseen vaiheeseen erikseen. Ja mä sanon vielä
osa on Dagmarin tekemiä, osa on sellaisia, mitä me vaan ihannoidaan ja haluttiin tuoda osana tätä esiin. Eli emme ota kunnia näistä kaikista. Joo. Yes. Ensiksi mennään tietoisuuden herättämiseen. Se on ehkä siellä niinku polun alkuvaiheessa ja kaikilla brändeillä, niinku, jos ei brändi ole vielä tuttu kohderyhmälle tai joku tietty brändin niinku, tuote tai palvelu tai halutaan korostaa jotain täysin uutta teemaa siinä brändissä, niin silloin täytyy lähteä herättämään tietoisuutta siinä kohderyhmässä. Yes. Tässä tosiaan erityisesti haluttiin nostaa se, että niin kuin kun vaikuttajaa käytetään niin kuin tietoisuuden herättäjänä tai niin kuin halutaan kertoa jostain uudesta asiasta, niin se on tosi hyvä keino vaikuttajat siinä kohtaa, mutta siinä kohtaa on myös hyvä ottaa huomioon useampi asia, että se menee varmasti niin kuin maaliin se kampanja. Tietysti niin kuin, tärkeintä ehkä on se, että tässä niin kuin, uusi brändi tai uusi tuote tai mikä ikinä se onkaan, mitä siinä on niin kuin uutta siinä kampanjassa, niin me silloin tarvitaan sitä vaikuttajan tunnettuutta sen brändin käyttöön. Eli silloin kannattaa ottaa aika niin kuin iso tunnettu vaikuttaja tai ainakin siinä omassa niin kuin kohderyhmässä tunnettu vaikuttaja. Eli miettii sitä, että ketä halutaan puhutella ja kuka on semmoinen tyyppi, joka tässä kohderyhmässä on tosi iso tyyppi. Ja samalla myöskin hyvä miettiä sitä, että kuitenkin vaikka tarvitaan sitä niin kuin, ison vaikuttajan niin kuin tunnettuutta, niin pitää muistaa kuitenkin myöskin se oma brändi ja se, että se lähtee myöskin aina siitä brändistä käsin se yhteistyö. Eli vaikuttaja kuitenkin sitten täytyy olla semmoinen, joka on brändin mukainen. Niin ja varsinkin, että jos me kohdataan tällaisella sisällöllä ekaa kertaa se haluttu kohderyhmä, niin meidän pitää varmistua siitä, että se on ennen kaikkea sen brändin näköistä sisältöä, eikä se ole liikaa sen, niin kun, tai totta kai se pitää olla myös vaikuttajan käsissä, koska silloin se on niin kun aidon tuntusta ja niin kun ei päälle liimatun tuntusta, ja silloin se todennäköisesti uppoo paremmin siihen kohderyhmään, mutta silleen, että se brändi johtaa kuitenkin sitä vaikuttajasisältöjen niin kun läpivientiä. Mm. Joo. Tässä tosiaan siis ehkä niin kuin puhutaan aika isosta kampanjasta, että suositellaan ehkä niin kuin sitä, että jos lähtee tekemään tällaista niin kuin vaikuttajavetoista tietoisuutta lisäävää kampanjaa, niin miettii, että se oikeasti tarvii niin kuin aika ison ensinnäkin rahaa taaksensa, mutta myöskin niin kuin se, että se kampanja täytyy olla kuitenkin aika näyttävä, jotta se jää mieliin ja se uusi tuote on niin kuin heti semmoinen, jonka niin kuin ihmiset muistavat. Että esimerkiksi niin kuin, sit se vaikuttaja olisi hyvä ottaa mukaan myös vaikka niin kuin brändin muihin sisältöihin tai käyttää häntä jotenkin. Niin kuin esimerkiksi tässä otettiin toi Visan keissi, missä he olivat tuon Bacardi Dierran kanssa tehnyt tuolla blogfesteillä oli tämä video tehty, niin siellä on myöskin sit oltu siellä niinku tosi isosti siellä tapahtumassa. Eli niinku, että sitten lähdetään viemään myös niinku, isommin muutenkin kuin vaan jonkun somepostausten kautta sitä kampanjaa. Joo, ja nyt ollaan just nähty sitä, itse asiassa mä vielä vähän tätä kampanjasanaa vierastan tässä, että sehän voi olla just ihan niin kuin jatkuvaa tekemistä myös vaikuttajan kanssa, että ei välttämättä vaan yksittäinen kampanja, vaikka myöskin sellainen voi olla vaikka lanseerausvaiheessa. Ja nythän me nähdään enenevissä määrin, että brändit on ottanut vaikka ihan telkkariin niin kuin TV-mainonnan sisältöihin vaikuttajia, vähän niin kuin keulahahmoksi ja näin, niin kyllä se sitä huomioarvoa aina parantaa, koska se on sille kohderyhmälle relevantti mielipidevaikuttaja, niin sitten me vähän niin kuin saadaan jo sillä vaikuttajan mukanaololla se huomio heti siinä kohderyhmässä avattua. Joo, ja tämmöisessä niin kuin kun lähdetään luomaan tietoisuutta, niin siinä onkin hyvä ottaa niin kuin se, että
että se vaikuttaja on mahdollisimman niin kuin, monipuolisesti ja myöskin niin kuin, mahdollisuuksien mukaan pitkään mukana siinä jutussa, että sit se niin kuin, koska tietoisuutta harvoin herätetään ihan vaan silleen niin kuin yhdellä kertaa, että tehdään joku yksi lähtö ja sitten sen jälkeen kaikki kohderyhmäläiset tietää ja tuntee, että mikä brändi kyseessä, niin se on kyllä pitkäjänteistä työtä. Yes. Tästä tunnettuuteen. Eli just halutaan niin kuin, konkretisoida niin kuin niitä syitä, että minkä takia joku tai kohderyhmän edustaja haluaisi ostaa tuotteen tai palvelun tai sitoutua brändiin jollain toimenpiteellä. Ja sitten vähän niin kuin kuluttajan semmoisessa vaiheessa tai tämä kohderyhmä edustaa sellaisessa vaiheessa, että se hakee tietoa eri toimittajista. Ja sitten tässä tavoitteena just, että me päästään niin kuin siihen top of mindiin. Laita vai eteenpäin. Eli halutaan tehdään pitkäjänteisesti tätäkin, hyödynnetään tunnettua vaikuttajaa laajasti. Hyvä esimerkki on yritysliiketoiminnan palveluita DNAn kanssa. Nostettiin Peter Nymanin kanssa, eli haluttiin yrityspalveluiden tunnettuutta lisätä halutussa kohderyhmässä ja rakentaa sitten semmoista helppousmielikuvaa. Hänet otettiin mukaan ihan kaikkiin kohtaamispisteisiin sekä ihan niin kuin, tapahtumiin, sidosryhmätapahtumiin ja myös niin kuin sisäisestikin. Eli siinä on ihan tosi monipuoliset mahdollisuudet, että miten parhaimmillaan tämmöinen oikein hyvä brand match, niin miten sitä kannattaa hyödyntää sitten. Ja tässähän korostuu just se, että sit kannattaa käyttää oikeasti paljon harkintaa ja niin kuin, niin kuin huolella valita se vaikuttajakumppani, että varsinkin jos niitä on vain yksi, niin että se on oikeasti sellainen, joka rakentaa sitä meidän brändiä ja brändin tunnettuutta haluttuun suuntaan ja sitten samalla esimerkittää niitä mielikuvia, mitä me halutaan brändinä olla. Ja tämähän vaatii sitten sellaista siilotonta sidosryhmätyöskentelyä, kun me tiedetään, että meillä on kaikilla paljon yhteistyökumppaneita ja joku vastaa mainonnan ostamisesta, joku suunnittelusta ja luovasta puolesta ja sitten on viestintä erikseen ja tämä erikseen ja somekin vielä erikseen ja vaikka mitä, niin että miten me nähdään kuitenkin sinne kohderyhmälle niin kuin johdonmukaisena, yhdenmukaisena, yhtenä brändinä, jota vähän niin kuin johdettaisiin yksistä aivoista tietyllä tavalla, eli sieltä brändin aivoista, niin silloin se vaatii kyllä niin kuin kaikilta sidosryhmiltä tosi siilotonta työskentelyä, mutta me tiedetään, että on mahdollista. Ja me kannustetaan siihen, että miettii vähän, niin kuin, että mitä toimenpiteet se sisäisesti vaatii niin kuin ollakseen mahdollista. Ja tosiaan yksi hyvä pointti tässä muistaa on se, että se vaikuttajan yhteys siihen brändiin on oltava ihan itsensä selittävä sanat tänään hakusessa. Eli lähinnä se, että me ollaan tutkimuksissakin huomattu, että sitä relevantimpi se vaikuttajasisältö on sille kohderyhmälle, mitä niin kuin ymmärrettävämpi se yhteistyö on. Eli se syy, minkä takia nämä kaksi tahoa tekee keskenään yhteistyötä. Eli esimerkiksi, että meillä on yrityspäättäjä itsekin, joka puhuu yrityspäättäjille, yrityksille tai yrityksiin liittyvistä palveluista ja tuotteista, niin silloin se on itsensä selittävä. Niin kuin kombo. Ja tätä mitataan sitten, no ensinnäkin meidän pitää olla lähtötilanne tiedossa, jotta me voidaan katsoa, miten se tunnettuus on parantunut, mutta että kampanjamittauksilla, esimerkiksi brand trackingillä, niin kannattaa mitata tätä vaihetta. Joo, ja tässä ehkä niinku se, mikä niinku näissä, että on tunnettuus ja niinku tietoisuusvaihe, niin näähän kulkee aika käsi kädessä. Että tämähän on oikeastaan kaikissa näissä niinku tunnettuusvaiheen kampanjoissa on myös sitä tietoisuutta tai niinku kaikessa tekemisessä, mitä tehdään niinku tunnettuus edellä, niin luodaan myös sitä tietoisuutta, koska se aina on myöskin niille ihmisille, jotka on ehkä sitä kohderyhmää, mutta jotka ei vielä tunne sitä palvelua. Eli nämä kulkee aika hyvin käsi kädessä. Kyllä, mutta että ekas vaiheessa me ei tiedä sitä brändiä vielä ollenkaan, ja tokas vaiheessa me niin kun, halutaan pyrkiä niin kun top of mindiin. Sitten seuraavaksi mennään harkintavaiheeseen.
jossa ehkä niin kuin halutaan vertailla ja löytää se itselle sopivin vaihtoehto. Eli on ehkä niin kuin jo se tietoisuus ja tunnettuus herätetty ja se käyttäjä niin kuin tietää, että mitkä ne hänen mahdollisuutensa on, mistä eri paikoista hän voi tehdä oston tai ketkä eri toimijat toimii tällä niin kuin kentällä, mitä hän nyt niin kuin tarvii, mutta et sitten millä tavalla saadaan herätettyä se, että ihminen päätyy just sen brändin pariin. Ja tässä oikeastaan niin kuin, halutaan ehkä luoda semmoista niin kuin, kilpailijoista erottuvuutta ja sitä, että miten, niin kuin, miten, miksi juuri tämä brändi pitäisi valita niistä kaikista kilpailijoista. Ja tässäkin voi olla oikeastaan niin kuin, harkintavaiheessa aika monenlaisia erilaisia niin kuin, vaikuttajakampanjoita ja niin kuin, vaikuttajien tekemistä, missä niin kuin, voidaan hyödyntää vaikuttajaa niin kuin pitkäaikaisesti ja häntä niin kuin ikään kuin, että hän toimii sellaisena niin kuin puolesta puhujana, jotta niin kuin esimerkiksi tuodaan arvoja esille tai sitoutetaan yleisöä paremmin tai niin kuin, että saadaan ikään kuin semmoinen tyyppi, joka voi niin kuin vähän niin kuin kertoa niitä asioita, mitkä olisi ehkä vähän semmoisia niin kuin tylsiä ja kuivia, jos vaan se brändi kertoo sitä, että joo, me ollaan tosi vastuullisia tai meillä on niin kuin parhaat tuotteet tai parhaat hinnat tai jotain, että se niin kuin on hyvin paljon helpompaa ottaa sen vaikuttajan suusta se sanoma vastaan. Ja näitä kampanjoita tai tämmöistä tekemistä kannattaa mitata esimerkiksi ton, niin kuin harkinnan kasvuna. Että siellä niin kuin kampanjamittauksessa taas mitataan ennen niin kuin kampanjaa ja sitten jälkeen niin kuin toimenpiteiden, että miten ollaan saatu sitä harkintaa kasvatettua. Ja niin kuin mittaaminen on aina kannattaa, me ollaan sen puolesta puhujia, että aina kannattaa mitata, niin saadaan myöskin oikeasti tietoa siitä, että miten se vaikuttajan tekeminen on toiminut. Just niin, ja sitten meidän on helpompi perustella niin kuin just se toiminta ja silleen, että vaikka miettiä, että miten me allokoidaan jatkossa budjettia siihen vaikuttajamarkkinointiin, niin että silloin kun se on niin kuin, tutkitusti niin kuin tuo meille haluttua tulosta, niin sitten se on helpompi tehdä sitä jatkossakin silleen niin kuin, perustellusti. Joo, ja etenkin ehkä niin kuin, mitä kannattaa niin kuin ehkä huomioida, että tässäkin on meillä on esimerkkeinä tuohon nostettu toi Reissumiehen kampanja, jossa nimenomaan ei niinkään ollut tavoitteena se, että nyt niin kuin hirveästi tuodaan välttämättä lisää sitä myyntiä, vaan haluttiin nimenomaan puhua niistä brändille tärkeistä asioista ja niin kuin tuoda niin kuin nimenomaan niitä esille ja semmoiseen julkiseen keskusteluun vaikuttajien avulla. Tai sitten harkintavaiheessa voi olla esimerkiksi niin kuin, niin kuin tämä toinen esimerkki tässä K-City Marketin, missä pitkäjänteisesti tehdään työtä sen eteen, että saadaan niin kuin, muutettua sitä, että minkälainen niin kuin, mielikuva ihmisillä on niin kuin, City Marketeista tuommoisena niin kuin kosmetiikan ostopaikkana tai kauneustuotteiden ostopaikkana. Ja sehän onkin niin kuin tässä just tärkeää, että otetaan huomioon se, että mitä halutaan kertoa ja valitaan semmoinen vaikuttaja, joka jo kertoo niistä samoista asioista ja puhuu jo niistä samoista asioista, jotta se menee niin kuin luontevasti yksin se agenda. Ja mun on sanottava vielä tuosta arvopohjaisesta vaikuttaja niin kuin tekemisestä, että aina tärkein, tai on se sitten vaikuttajan kanssa tai kenen ikinä kanssa, niin että tärkeintä on lähteä siitä lähtökohdasta, että miettii oikeasti, että mikä sille brändille on tärkeää, mihin se brändi uskoo ja mikä vaikka sille brändin toimialalle on tärkeää ja miten me halutaan sitä niin kuin edistää, vaikka kukaan ei tietäisi siitä. Ja se on mun mielestä hyvä lähtökohta lähteä tekemään jotain arvopohjasta sitten, että se ei ole vaan sellaista niin kuin arvopesua tai mistä paljon puhutaan, niin kuin, että se on oikeasti aito arvo meille, jota me lähdetään edistämään. Yes. No sitten ostovaihe on totta kai niinku sen tarpeen synnyttämistä siinä kohderyhmässä. Ja
laita vaan. Eli se pitää olla tosi taktista, se kehote ja ostoon ohjaava viesti tulee olla selkeästi esillä, ja siinä tavoitellaan tosiaankin myyntiä. Ja mitä helpompaa se on, sitä parempia tuloksia. Eli se pitää olla tosi niin kun, lyhyt se vaihe siitä vaikkapa vaikuttajan avulla herätytystä mielenkiinnosta siihen, että sä pääset laittamaan sen tuotteen koriin ja pääset suoraan ostamaan sen. Eli mitä helpompi se on, niin sitä paremmin se toimii, ettei me vaan missata niitä niin kuin vaikuttajan hyvällä sisällöllä kiinnostuneita sitä ostopotentiaalia sitten vaikka jonkun teknisten ongelmien takia. Ja sitten sekin kannattaa miettiä, että onko esimerkiksi sukunäköisyyttä sit sen vaikuttajan sisällön ja sitten sen ländärin niin kuin välillä, että jos vaikka vaikuttajan sisällöistä ohjataan verkkokauppaan, niin sitten, että olisiko siellä vaikka vielä kohtaamispiste, jossa vaikuttaja jatkaa sitten sen omaa, niin kun vielä pari ostoargumenttia siihen, joilla se vielä niin kun sitten tuo sitä sukunäköisyyttä siihen ja niin kun tuo semmoisen yhdenmukaisen fiiliksen koko ostopolulle, tai niin kun ihan tämmöisessä niin kun oston loppuvaiheessa. Ja tosiaan pyritään niin kun vakuuttamaan siinä ostopäätöksessä ja tukemaan siinä, ja sitten onnistumista mitataan ihan konversioprosentilla ja myynnin kasvulla. Ja hyviä esimerkkejä meillä on esimerkiksi toi Finkinon sarjaleput joululahjana. Sointu kävi sen veljen kanssa leffassa ja he kertoivat siitä, että kuinka hyvä aineeton lahja sarjaliput on. Ja sitten toinen esimerkki on Fazerin sinisen kaikki Maut-boksi, joka sitten vaikuttajan avulla niin oli huippumenestys sitten tuolla verkkokaupassa. Ja tässä kannattaa huomioida etenkin niin kun, no, vaikuttajan omat tarinat kannattaa tuoda keskiöön, mutta sitten kannattaa just miettiä, että onko meillä jotain ihan mahdollisuuksia luoda vaikka sen niin kun ostotapahtuman ympärille joku vaikuttajavetoinen aktivointi, esimerkiksi live shopping, jossa on niin kuin tosi paljon erilaisia mahdollisuuksia, mitä se järjestetään, että on se sitten niin kuin brändin kanavasta, vaikuttajan kanavasta, tai siellä kotisivuilla, tai siellä verkkokaupassa, vai missä se ikinä onkaan. Tai että onko meillä mahdollisuus jakaa alekoodia vaikuttajan avulla, tai joka sitten taas madaltaa sitä ostokynnystä entisestään, ja sitten saadaan samalla niin kuin katsottua, että kuinka moni vaikka siitä vaikuttajan sisällöstä nimenomaan konvertoitui. Ja sitten kannattaa varmistaa se, että se vaikuttaa ihan oikeasti uskottava niin kuin puhumaan sen tuotteen tai palvelun puolesta, että se on niin kuin edelleenkin uskottava, että minkä takia hän kehottaa ostamaan. Eli se useinkin vaatii, että siellä on jonkinnäköistä selittävää tekijää taustalla tai aikaisempaa yhteistyötä tai vaikka luontaista kiinnostusta siihen tuotteeseen tai brändiin. Niin se on ehkä huomattavasti helpompi ottaa vastaan silleen, että jos sä oot niin kuin nähnyt, että siltä samalta vaikuttajalta tulee jo niin kuin samaan brändiin liittyviä sisältöjä, hän on jakanut jo jotain vinkkejä ja omia suosikkejaan, ja sitten hän jakaa, että hei, mulla onkin täällä vielä alennuskoodi, tai hei, nyt nämä olisikin tästä tämän linkin takaa ostettavissa, niin se on huomattavasti niin kuin helpommin otetaan vastaan kuin se, että se vaan niin kuin tulee semmoinen myyntifiilis ja että se on niin kuin suoraan, että osta tuosta. Just niin, tai että jos sä vaikka profiloidut tai joku vaikuttaja profiloituu vaikka kauneus- ja kosmetiikkavaikuttajana ja tiedetään, että hänellä on vaikka niin kuin korkea laatumielikuva tai mielikuva siitä, että hän arvostaa laadukkaita ja vaikka vastuullisia tuotteita ja käyttää vain niitä, niin silloinhan on ihan tosi uniikki konteksti meille vaikka vastuullista kosmetiikkaa myyvänä brändinä niin olla hänen kanssaan vaikka ostopolun niin kuin sisällöissä mukana. Sitten siirrytään käyttöön ja niin kuin käyttökokemukseen nimenomaan. Elikkä siihen, että miten me saadaan tuotua vaikuttajien avulla erilaisia käyttökokemuksia ja vinkkejä, miten me saadaan luotua siitä asiakkaan, että kun hän on jo ostanut tuotteen, hän on käyttänyt jo sitä palvelua, hän on jo niin kuin brändin asiakas, niin miten me vielä lisätään sitä niin kuin asiakaskokemusta ja parannetaan sitä ja tehdään siitä vielä niin kuin helpompi. Ja myöskin ehkä sitten
todennäköisempää on, että kun asiakassuhde on hyvin hoidettu, niin sitten myöskin tulee uusintaostoja tai asiakas palaa takaisin. Niin nimenomaan vaikuttajan kohdallahan ehdottomasti niin kuin tämmöiset vinkkien jakamiset, erilaiset niin kuin, reseptit tai tutoriaalit tai kuinka niin kuin tuotetta käytetään tai mitä just niin kuin, kyseiselle vaikuttajalle on esimerkiksi tullut vastaan niin kuin tämän tuotteen kanssa. Et voi olla, että ne on sellaisia asioita, mitä edes brändi itse ei ole niin kuin, vielä ymmärtänyt, että mihin niin kuin tätä tuotetta tai palvelua voisi käyttää, niin vaikuttaja myös voi tuoda uusia näkökulmia siihen. Kyllä, ja sitten kun vaikuttajalla on niin sitoutunut se yleisö, niin vaikuttajalle helpommin annetaan kehitysehdotuksia vaikka tuotteesta tai palvelusta, mitä ei sitten vaikka jakseta mennä sinne suoraan brändin asiakaspalvelukanaviin vaikka antamaan. Ja se on niin kuin kultaakin arvokkaampaa tietoa kuitenkin sitten sen brändin näkökulmasta, niin sitten tämä on niin kuin hyvä keino myös kerätä sitä asiakaskokemusta ja myös niitä risuja sieltä sitten ja kehityskohteita. Tai sitten, että mikä on hyvää, missä tykätä jo nyt. Niinpä. Etenkin kannattaa huomioida, jos tämmöistä niin kuin, käyttökokemusta haluaa niin kuin vaikuttajan kanssa lähteä parantamaan tai luomaan, niin kyllä niin kuin vaikuttajan täytyisi olla semmoinen kohderyhmälle samaistuttava. Et yleensä niin kuin tämmöisissä vinkeissä ja suosituksissa, niin se semmoisen niin kuin kaverin tai samaistuttavan tyypin, jonka kanssa niin kuin koet olevassa samaa viiteryhmää, niin niiden vinkit toimii yleensä ja ne otetaan vastaan paremmin, joten se, että miettii, että kuka on kohderyhmä ja sitten sieltä kohderyhmän sisältä löytyy usein se paras vaikuttaja. Eli ei tarvitse olla välttämättä hirveän iso vaikuttaja, vaan ennemmin se, että se on niinku, samaistuttava. Ja näissä tosi paljon näkeekin niinku sitä, että esimerkiksi niinku TikTokin puolella niin, tulee erilaisia tutoriaaleja tai erilaisia niinku, tommosia vinkkejä, jotka on niin kuin ikään kuin niiden käyttäjien tekemää sisältöä. Ne ei välttämättä olekaan kovin isoja ne tyypit. Sä et heti niin kuin siitä jo niin kuin tunnista niin kuin naamasta, että kuka on kyseessä, vaan sitten vasta niin kuin ehkä mainosmerkinnöistä huomaat, että aivan, että tässä olikin niin kuin maksettu tälle tyypille, että hän niin kuin kertoo näitä vinkkejään. Joo, ja sen takia me suositellaankin, että se vaikuttaja on niin kuin oikeasti tietoinen, tai niin kuin, että vaikka, että jos siellä on brändejä kuulolla, niin kuin vaatikaa yhteistöissä sitä, niin kuin hipsuissa vaatikaa, että se vaikuttaja ottaa oikeasti sen teidän tuotteen palvelun, mikä se ikinä onkaan, niin käyttöön, kokeilee sitä, testaa ja luette semmoisen luottamuksen ilmapiiriin, että hän saa kertoa, mitä hän itse muuttaisi, mistä hän ei tykkää, hän saa kertoa, mitä hänen yleisö on antanut palautetta ja näin, niin silloin niin kuin brändinä siitä on teille eniten hyötyä. Joo, ja tuommoiset yleensäkin, niin kuin, että niin kuin jos vaikuttajan antaa sisällössä vinkkejä, niin kyllähän en silloin on täytynyt saada sitä tuotetta tai palvelua kokeilla niin kuin pidemmän aikaa. Et sit se ei ole kovin uskottavaa, jos se niin kuin on silleen, että olen tässä viikon testaillut tätä ja nyt niin kuin kerron, mitä mieltä olen. Niin vähän pidempiaikaiset yhteistyöt siis tässäkin. Jep. Sitten lojaliteettia rakennetaan. Sitten niin kuin, vähän niin kuin sitä suhdetta siihen brändiin ja sille, että saataisiin parhaimmillaan sellainen fiilis, että tämä on jotain, mihin sä haluat kuulua. Ja sä niin kuin ilmennät mahdollisesti jopa sun omaa henkilöbrändiä niin kuin tämän brändin avulla. Ja tästä me ei oteta mitään kunniaa, mutta tämä oli meidän mielestä tosi kiinnostava esimerkki. Eli niin kuin S-ryhmä ja Portion Boys. Eli vähän niin kuin nerokas brand match, joka lanseerasi yhdessä sitten tämän tilipäiväkonseptin ja tehtiin yhteinen biisi, yhteinen musavideo, jossa oli Prisman työntekijät niin kuin esiintyi ja tanssi ja laulo. Ja sitten on ollut tapahtumia sidosryhmille, ehkä henkilökunnalle, ehkä asiakkaillekin. Sitten on vielä merchia, jolla sä voit vähän niin kuin juhlistaa tätä sun niin kuin brändisuhdetta ja osoittaa, mistä sä ainakin ostat ruokasi. Meidän mielestä tämä oli ihan nerokas. Ja just osoittaa sitä, että miten monipuolisesti hyvä vaikuttajavalinta
sitten niin kuin jalkautuu eri asiakaspolun vaiheisiin, että vaikka tämäkin on niin kuin lojaliteettia rakentava ja niille nykyisille bonusasiakkaille niin kuin semmoinen lojaliteettia niin kuin syventävä asia ja elementti ja toimenpide, mutta silti tämä varmasti kiinnostaa uusia, jotka ei ole vielä niin kuin bonuksen piirissä, niin että miten, että aijaa, noin tuommoisia trendikkeitä, mäkin voin saada tällaisen lippiksen, tai haluan ehkä ostaa sellaisen lippiksen, niin että mä kyllä, että niin kuin, että mikäs homma tämä olikaan versus sitten vaikka joku toinen bonusjärjestelmä, että niin kuin, tämä on todella hyvä tapa sitouttaa niin kuin brändiin sekä jo nykyisiä kanta-asiakkaita, mutta uusia tulevia kanta-asiakkaita myös. Ja semmoiset niin kuin kannustimet ja palkitseminen niin kuin korostuu tässä. Eli myös semmoisia eksklusiivisia etuja pitää pystyä tarjota. Ja niitä pystyy tarjota myös vaikka vaikuttajan avulla. Just, että se voi olla vaikka joku niin kuin live-keikka tai joku alekoodi vaan asiakkaille vaikuttajan avulla tai näin. Ja tätä mitataan tosiaan sit oston uusinta-asteena tai sen siinä asteena ja sitten customer lifetime valuena. Joo, mutta tässäkin pitää olla niinku asiakkaille tosi relevantti ja samaistuttava vaikuttaja. Niin, se on ehkä lähtökohta aika lailla niinku kaikessa vaikuttajatekemisessä, että ollaan niinku, mietitään ensin sitä kohderyhmää ja sitä asiakasta, että keistä se voisi olla kiinnostunut. Just näin. Yes. Sitten mennään asiakaspolun viimeiseen vaiheeseen, eli puolesta puhumiseen ja siihen, että miten niin kuin saadaan ihmiset puhumaan siitä brändistä, kertomaan, mistä he pitää, ei pidä, tai että miten niin kuin aiheutetaan semmoista keskustelua. Ja miten saadaan vähän niin kuin tavikset puhumaan brändin puolesta. Ja toi lojaliteettikin on jo osaltaan sitä, mutta et. Joo. Tässähän oikeastaan niin kuin, vaikuttajat ja kuluttajat, tämä niin kuin puolesta puhuminen voi olla sekä sitä, että niin kuin vaikuttajat puhuu brändin puolesta, tai sitten se, että me saadaan niin kuin kuluttajat puhumaan brändin puolesta. Eli periaatteessa niin kuin parhaassa tapauksessa tässä voi olla jopa molemmat, että niin kuin vaikuttajat innostuvat brändistä, tekevät siitä ehkä sisältöjä ihan ilman mitään niin kuin kaupallista yhteistyötäkään, tai tekevät enemmän kuin mitä kaupallinen yhteistyö heitä velvoittaa. Ja sitten vielä se, että saadaan myöskin niin kuin kuluttajat puhumaan ja kuluttajat kiinnostumaan siitä brändistä. Ja se, että se kiinnostaisi vaikuttajaa noin paljon, niin se varmaan vaatii sen, että siinä on jotain aitoa merkitystä sille vaikuttajalle, niin kuin pystytty brändinä tarjoamaan. Kyllä. Ja lähtökohtaisesti niin kuin tämmönen pitää olla niin kuin tosi pitkäjänteistä, jatkuvaa ja ehkä vähän niin kuin semmoista, että täytyy päästä erottumaan siitä massasta. Et jos tehdään vaan hyvin samantyyllistä kuin kaikki muut, niin se harvemmin niin kuin lähtee sit myöskään niin kuin semmoiseksi, mistä ihmiset rupeaa puhumaan. Että sitten täytyy uskaltaa ehkä vähän hypätä sen niin kuin boksin ulkopuolelle ja tehdä jotain semmoista, mitä muut ei vielä tee. Ja esimerkiksi tässä meillä on esimerkkinä siis Valion arkiruokakerho, joka on myöskin nyt semmoinen, mitä paljon on ruvettu myöskin niin kuin vähän kopioimaan tai tekemään omia versioita siitä, että niin kuin, kun ollaan todettu, että okei, Valio on tehnyt tämän ihan superhyvin, niin miten saataisiin tämä niin kuin muutenkin muille brändeille valjastettua, niin sitä on kyllä näkynyt nyt entistä enemmän. Ja parhaimmillaanhan tämä onkin just sellainen, että se brändi voi jäädä vähän silleen mahdollistajan rooliin taka-alalle ja antaa vaan niin kuin estraadin niille asiakastarinoille ja kokemuksille. Ja vähän niin kuin se on se kaikista paras sisältö tässä vaiheessa tai tässä Niinpä. Asiakaspoluvaiheessa. Joo, ja siis niin kuin ehkä se, että niin kuin nimenomaan tämän lähtöisin jotenkin niistä kuluttajista, heidän tarpeistaan ja siitä, että heille halutaan antaa lisäarvoa. Että just niin kuin brändi on aika niin kuin jopa taka-alalla vähän,
että tuodaan enemmänkin sitä, niin kuin, että halutaan tehdä jotakin kivaa kuluttajille, niin se on ehkä niin kuin lähtökohta näissä. Ja niin kuin, tässä just siis se, että vaikuttaja, kun vaikuttaja on sitoutunut siihen brändiin ja vaikuttajan kanssa on brändi luonut sellaisen suhteen, että se vaikuttaja aidosti on innoissaan siitä brändistä ja niistä jutuista, mitä yhdessä sen kanssa tehdään, ja se on just pitkäjänteistä ja niin kuin pidempiaikaista, niin kyllä silloin myöskin se näkyy kuluttajille, että tämä vaikuttaja on aidosti innoissaan tästä. Ja sitten se myöskin usein näkyy siinä, että vaikuttaja myöskin tuo sitä brändiä esille myös sellaisissa tilanteissa, joissa se ei ole osana sitä kaupallista yhteistyötä. Hyvä. Me tuotiin tähän loppuun vielä tämmöinen, että jos muu meni ohi, niin muista ainakin nämä. Eli vaikuttaja voit hyödyntää ihan kaikissa kohtaamispisteissä, kaikissa asiakaspolun vaiheissa osana muita toimenpiteitä. Saadaan sitoutuneisuutta halutun yleisön kanssa, parannetaan sitä huomioarvoa, puhutellaan, erotutaan, puhutellaan myös niin kuin, tunteita herättävästi ja aidosti. Ja pitää muistaa kuitenkin, että varataan silti sisällöille riittävästi mainosbudjettia, että näytään halutulle kohderyhmälle sen vaikuttaa oman kohderyhmän lisäksi. Ja sitten mitataan sitä onnistumista aina tavoitteisiin nähden. Eli ei olla vain niissä perinteisissä vaikuttaja- tai niin kuin somepostauksia niin kuin niistä ympyröistä perinteisissä mittareissa, vaan ihan niin kuin, että mikä on tavoite ja mitkä on toimenpiteet, niin mitataan niiden onnistumista niihin kuuluviin mittareihin. Niin silloin meidän mielestä tulee hyvä. Mm. Ja niin kuin se, että aidosti kun on niin kuin tekee vaikuttajien kanssa yhteistyötä, niin oikeasti heitä voi hyödyntää ihan kaikissa. Niin kuin, et tässä nyt oli esimerkkejä silleen yksittäisistä. No osa meni ehkä vähän lomittain niin kuin eri näiden niin kuin kohtaamispisteiden kanssa, mutta et periaatteessa parhaassa tapauksessa sä voit sitä yhtä vaikuttajaa hyödyntää niin kuin kaikissa näissä kohtaamispisteissä ja erilaisissa asiakaspolun vaiheissa, että hyvin laajasti on mahdollisuudet myös sen yhden niin kuin vaikuttajan kanssa tehdä juttuja. Joo, ja mä itse asiassa heitän loppuun haasteen, että haluatko sä olla ensimmäinen, mä en tiedä, onko tällaista jo, mutta mä en ole ainakaan itse törmännyt, että esimerkiksi kun sulla on joku ihminen tai kuluttaja tai asiakas soittaa asiakaspalveluun, niin siellä olisikin tämmöiseen pimpeli-pompeli musiikin sijasta vaikka vaikuttaja kertomassa bränditarinaa runomuodossa tai jotain muuta, niin kuin hänen jotain artistiyhteisöä, musaa tai jotain muuta eksklusiivista ja huomioarvoa herättävää. Niin, haaste heitetty. Mutta hei, nyt Mira, onko meillä kysymyksiä? Nyt meillä olisi aikaa vastata vielä niihin. Yes, hei kiitos mielenkiintoisesta setistä. Ja täällä tuli muutama yleisökysymys. Kysytään ensimmäisenä tämmöinen, että minkä maailmalla näkyvän uuden vaikuttajamarkkinoinnin trendin uskotaan nousevan Suomessa tänä vuonna? Mites tähän vastaisitte? Hyvä kysymys. No varmaan saattaa liittyä siihen just, että miten ne niin kun menee sinne maksumuurien taakse, ne autenttisimmat sisällöt, että meidän mielestä taklataan silleen, että mieti aina, että silloin sille kohderyhmälle jotain lisäarvoa tarjota sillä sisällöllä, vaikka se on vaikuttajan kanssa niin kun, tehtyä. Ja sitten myös semmoinen niin kuin autenttisuus, että vaikka tehdäänkin brändiyhteistöitä, niin ne vaikuttajat saa ihan oikeasti niin kuin olla niitä aadeita, jotka antaa sen oman maailmansa näkyä. Ja se brändi vähän niin kuin menee vaan siinä luottamuksen pitää olla rohkea edessä ja luottaa siihen niin kuin vaikuttajan ammattitaitoon ja kohderyhmäymmärrykseen ja siihen, että tämä toimii mun yleisölle. Mm. Niin nämä nyt ei ole ehkä mitään sellaisia, niin kuin, nämä on ollut jo vaikuttajamarkkinoissa aika usein silleen, että niin kuin samat kysymykset nousee esiin, mutta sitten niitä tarkastellaan niin kuin aina vähän uusista näkökulmista, mutta nämä on ehkä mulle mieleen tulevia. No mä ehkä lisäisin tuohon niin kuin aitouteen vielä sen, että myöskin sit niin kuin kun
annetaan enemmän tilaa myös niille pienille vaikuttajille, jotka tekee sitten semmoista niinku vähän autenttisempaa ja ehkä niinku ei olekaan niin niinku mietitä sitä niinku kaupallisesta näkökulmasta sitä omaa alustaa tai sitä niinku omaa kanavaa, vaan että se nimenomaan on sitä, että on hauska tehdä kivoja sisältöjä. Totta. Ja sitten itse asiassa, koska AI pitää sanoa aina joka yhteydessä, niin mä sanon vielä sen, että pitää olla, että on mahdollisuus tuottaa myös AIn avulla sitten taas niin kuin vielä erilaisempia vaikuttamismahdollisuuksia. Esimerkiksi kun ollaan nähty jo myrskyt sun muut, niin, että mitä mahdollisuuksia se tarjoaa meille, mutta siitä jää sitten toisaalta se ihmisyys pois. Toisaalta me pystytään puhumaan asioista ehkä vielä suorempaan kuin sitten vaikuttajan avulla puolensa ja puolensa. Kyllä. Joo, ja sitten yksi kanssa niin kuin on huomannut tuossa kuitenkin TikTokin yleistymisen ja nousun myötä, että siellä on varmasti ollut monillakin brändeillä, jotka on noussut tämmöiseen hype-asemaan. Nämähän toki ei ole välttämättä ollut vaikuttajamarkkinoinnin kautta tulevia, jos on jotain tuotetta suositeltu siellä, jotkut tietyt vaikuttajat, ja sitten se nousee ilmiöksi, niin sitten ne loppuu kaupoista, niin sitten on brändeillä vielä tekemistä siinä myös, että sitten kun tulee tällaisia yllättäviä hypejä, mitkä on tietenkin aina iloisia yllätyksiä, niin sitten se saatavuus saattaa alkaa olla sitten vähän heikkoa, että sitten totta kai silloin pitäisi, niin kun tämä koko rauta on kuuma, että sitten pitäisi saada niin kun tuotteet, mutta se on tietenkin tietyissä tapauksissa vähän vaikeammin sanottu kuin tehty. Joo, hyvä. Ja itse asiassa tuohon liittyen myös de-influencing on yksi asia, mikä yleistyy. Ja totta kai kun somessa kaikilla on se sanavalta. Ja sä voit yhtäkkiä yhdellä hyvällä ulostulolla tehdä tosi relevantin niin kun jalansijan siinä sun omassa somekuplassa, joka alkaa sitten leviämään. Ja silloin on tärkeää, että mitä me brändinä ollaan siinä keskustelussa mukana, ettei se lähde niin kuin elämään omaa elämäänsä ja että me saadaan vähän niin kuin korjaustöitäkin tehtyä tai olla niin kuin hereillä ajoissa siellä. Ja sitten yksi itse asiassa vielä, mikä on mielenkiintoinen, niin audio niin kuin mahdollisuudet monipuolistuu koko ajan, niin me kannustetaan myös vaikuttajien niin kuin osalta miettimään niitä yhteistyömahdollisuuksia, että miten audiobrändäystä ja niin kuin immersiivistä audiomaailmaa voi hyödyntää vaikuttajan avulla. Kyllä, joo. No mites niinku uusista kanavista, TikTok nyt ei varsinaisesti ole uusi, mutta se on edelleen kuitenkin kasvava kanava, mutta mites jostain niinku vaikka muista kanavista, niin onko tullut uusia tapoja, yksi mikä tulee mieleen, mä en tiedä kuinka paljon siellä on vielä mitään kaupallista sisältöä, mutta niinku Threads, joka nyt on tullut niinku X:n tavallaan kilpailijaksi, niin mitä kommentteja näihin ja miten niitä pitäisi pitää silmällä? No mun mielestä kaikkea kannattaa pitää silmällä, mutta just sille kriittisesti ajateltuna, että kaikki uusi ei ole välttämättä meidän brändille niin kuin tarkoituksenmukaista ja fiksu paikka olla. Et toki jos haluaa luoda niin kuin mielikuvan sellaista edelläkävijä brändistä, niin voihan sinne jonkun kukkuluuruun tehdä niin kuin jonkun kanssa. Mutta sille, että et niin kuin, silloin kun tuli vaikka tämä Clubhouse, niin silloinhan hirveästi kyseltiin, että no miten me nyt voitaisiin brändinä olla täällä, pitäisikö sponsoroida joku aamuhetki jonkun kanssa ja näin. Ja sitten nythän onko meillä Clubhouse enää? Ehkä meillä on, mä en vaan ole siellä enää. Kyllä se varmaan on, mutta mäkin taisin sen jossain vaiheessa poistaa sit sen jälkeen, kun mä en sitä enää pitkään aikaa käyttänyt. Sama juttu meiltä IABelta kyseltiin, että no milloin te miette sinne Clubhouse? Sitten mä olin vaan silleen, että no kun mä en ole ihan varma tästä trendistä, että kuin pysyväksi tämä jää. Joo. Mutta niin, olisi se voinut jäädä pysyväksi. Ois, ja just sillä, että ei ehkä kaikki paukkui sinne sitten heti, mutta voi miettiä, että jos nyt sulla on jo se hyvä vaikuttajakumppani, jonka kanssa sä, joka hän on vaikka siellä tosi niin kuin paljon tai jotain, niin sitten, tai että jos on vaikka Twitch ja pelaaminen, niin kyllä sun kannattaa sit olla siinäkin relevantissa kohtaamispisteessä, jos sä tavoitat siellä sun yleisön, niin sit sun brändillä, mutta ja se on ehkä vaikuttajien kanssa helppo silleen testata sitä, että jos on niin kuin joku semmoinen niin kuin relevantti vaikuttaja siellä kanavassa, niin et se ei olekaan heti sitä, että brändi lähtee tuottamaan omaa sisältöä hirveästi sinne ja ottaa heti kanavan haltuun, vaan että kokeillaan ensin sen vaikuttajan kautta, että olisiko se sopiva. Kyllä, joo. Toi on ihan hyvä pointti, että sekin on mahdollista vähän niin kuin hyödyntää sitä kautta sitä niin kuin just jolla on sitten ehkä se kohderyhmä ymmärrys paremmin sitten hallussa, vaikka niin kuin sitten siitä kyseisestä kanavasta.
Meillä on vielä minuutti aikaa. Mä kysyn vielä, että te puhuitte jonkin verran myös niin kuin mittareista, ja digimainonnan tämmöinen ehkä synti ja kirous on se, että kun mittareita on niin kuin paljon, mutta jotenkin musta tuntuu, että semmoinen synti ja kirous myös vaivaa, että sitten ei välttämättä kuitenkaan mietitä niitä niin kuin liiketoiminnan tai brändin mittareita, että mietitään ehkä niitä oikeita mittareita, mitkä sitten aidosti vaikuttaa liiketoiminnallisiin tuloksiin, niin mitkä niin kuin teidän mielestä on sellaisia, jos pitäisi joku vaikka kolme mittaria mainita, liiketoiminnan tai brändin mittaria, niin mitkä on semmoisia, mitä kannattaisi miettiä vaikuttajamarkkinoinnin kampanjoiden niin kuin osalta? Aina suhteessa siihen tavoitteeseen. Että jos meidän tavoite on vaikka, että me kiinnitetään yksi iso nimi, jolla on halutut brändimielikuvat niin kuin henkilöbrändissään, mitä me halutaan ilmentää brändillä, niin silloin pitää miettiä nimenomaan niiden mielikuvien niin kuin yhdistymistä brändiin, brand trackingilla vaikkapa. Ja niin kun, tai sitten vaikka harkinnan lisääminen, että onko vaikka vaikuttajamarkkinoinnin, niin nämä ei ole nyt missään järjestyksessä tai mitenkään painotettu, vaan siis niin kuin äsken käytiin läpi, niin aina tavoitteisiin nähden ne mittaristot. Että just, et ei vaikka tehdä sille, että tehdään brändäävää tekemistä ja sitten katsotaan, kun heti ei tule viivan alle myyntiä. Tai niin kun, vaikka, että et niin kun, et ei mitä tästä tulosta sillä bränditasolla, niin se on mun mielestä ehkä se suurin niin kun, harmitus, mikä mua harmittaisi, että laitetaan isot panostukset, otetaan hyvä tyyppi mukaan ja sitten ollaan silleen, että eikö tämä auttanutkaan missään, kun ne ei heti loppunut sieltä kaupasta, vähän niin kuin sä vaikka äsken sanoit, niin, että joskus käy. Että jos ei ollut ostovaiheen, antaa aikaa. Niin, jos ei ollut ostovaiheen aktivoivaa, no suoraan niin kuin konvertoivaa niin, aktivointia, niin silloinhan sen tavoitekaan ei ole se, vaan se on siellä niin kuin mielikuvien rakentamisessa, mikä tapahtuu niin kuin vuositasolla ja useamman vuoden niin kuin tasolla. Niin kyllä. Silleen, että mittaa aina sitä, mitä tavoittelet. Kyllä, juuri näin. Hyvä. Hei, kiitoksia. Me mentiin jo ihan vähän yliajalle, eipä se mitään. Tässä oli hyvät keskustelut käynnissä. Ja tosiaan siellä nyt muutama jo ehtikin varmaan jatkaa seuraaviin haasteisiin, mutta palautekyselyyn löytyy linkki sähköpostista, niin käykää vastaamassa siihen. Ja kiitos, kiitos Susanna ja Heta tästä. Tämä oli mielenkiintoinen setti ja tosiaan on tulossa vielä teidän kollegoiden sitten toinen setti myös, niin sinne kannattaa sitten ilmoittautua. Yes. Kiva. Yes. Mutta kiitos, minä päätän tämän webinaarin tähän näin, tai koulutuksen, ja hyvää loppupäivää. Kiitos teille myös. Moi. Moikka. Moi.